Ässien hyökkäjä Lenni Hämeaho teki muutamia viikkoja sitten uskomattoman upean maalin, mutta se hylättiin, koska Hämeenaho oli rikkonut HPK:n pelaajaa ennen sitä maalia ja Hämeenaho tuomittiin siitä rangaistus. HPK pääsee kiekon kanssa, sitten Ameno! Mutta siitä tulee rangaistus, voi pojat! Voi voi ja vielä kerran voi! Lenni Hämeenaho kiskaisee siinä mailana pois käsistä ja jalkojen välistä kiekko ylähyllylle, mutta koska sitä edeltää huitaus Roni Ahoseen, niin tämä liigakauden kenties komein maali liputetaan. Ja kyllä se rangaistus on ihan ymmärrettäviä selväkin, että ei siitä voi alkaa valittamaan. Siinä olisi ollut kyllä goal of the season. Te joutui itku markkinapaikalla, mutta aika moni varmaan missasi tämän. Vai olitko ennen nähnyt, kun